maailman ennätys jälkikäteen. Tuli Soulin kisojen dopingjupakan jälkeen myöskin 100 ennätys hänen nimiinsä. Ja nyt hän teki sen sitten oikein kunnolla ja nyt pituuteen jälleen oikein hyvä hyppy. 8,91, mutta 2,9 metriä sekunnissa. Sentin yli Bob Beamonin. Pituudessa Mike Powell, 5. hyppykierros. Powell on kakkosena, 8,54. 37 senttiä. Suurta mestaria perässä, mutta nyt tuli pitkä potku. Nyt tuli pitkä potku. Jännitys on kovaa. Pituudessa Mike Powell, 5. hyppykierros. Powell on kakkosena, 8,54. 37 senttiä. Suurta mestaria perässä, mutta nyt tuli pitkä potku. Nyt tuli pitkä potku. Jännitys on kovaa.